Joo. Okei, hyvät naiset ja herrat, mulla taas Ripin porukka pelaamassa tota DayZ. Tässä on pitänyt muutamat pienet mukat, Mikko vähän kuollut pari kertaa tässä näin, niin me ollaan nyt etsimässä Tanu Adminin kanssa lennetään tänne, kun se tuli pelastaa meitä yhdet saarelle. Niin tota, ollaan nyt hakemassa Mikkoa vielä tälle kopterikyytiin. Any thoughts, guys? Matkalla siis paikkaan Three Valley. Ja no nyt zombi. Tarkin kirveä josta, niin menen hutkimaan sen paskaksi. Mitäs protokolla, onko se paskaa? Ehkä. Mitäs etkä, minun aina pelottaa olla joku muun sällin kyydä tai myös niin koptereissa, kun itse aina ollut se pilotti. Joo. Admin, no kyllä mä luotan siihen, että se osaa ajaa. Kyllä se ihan hyvin näyttää lentävä, mutta silloin se edellispäivähän se just... Eiks me just Mikko edellispäivään nähty, kun se krässäs? Joo, siis sehän veti aika tyylikkäästi. Nukkaa kolareit sinne elektron. Elektron satamaan. Niin tää tykki, mikä meillä on näistä, niin tappaa kahdesta laukista. Jos alitsit vaan ammu. Hoppa mies. Tää ei oo PK, tää on PKT. Dude. 3 kilometriä päässä. Joo, mä menen tohon bussipysäkille makoilemaan. Tuolla on joku linna nähtävä. Vasy. Jaa se. Ois kyllä ainakin painattu. Meni vähän. Hey, I can see my house from here. Näkyis Mikko? Mikko meni smokeilla. Katu toinenkin. That sharp shooting. Kolme edestä. Näin kun laskeudutaan. Nähtävästi zombi sharpshooting skilli vähän admini näyttää meen vähän. Joo. Mikko on vieläkin kates. Death marksmanship. No niin kun sulla toi skouppi. Wow. Soppa. Vituttaako? Kyllä, vähän hieman. Perkelee. Rortei. Tumipä nauraa, kun siellä kuolee tuolla sen kanssa. Joo. Silloin ilmeisesti molemmat kaksi sniperia. Ei helvettiin ne nyt oikein menee. Mennä perään. No mä oon menoskin perään. Mä vähän epäilyttää kyllä juosta tää Mikon viisiin kanssa. No hei, mulla ei ole ammuksi kummassakaan aseessa. Viimeisessä...
Se akolipas, minkä se silloin jo heitit mulle, se oli ihan tota niinku... Se ei käynyt siihen aseeseen, se ei ottanut sitä. Let's go into the barn. Täällä on haulikko. On voi, isä. Winchester. Tää luuttaa tää jätkä, tää luuttaa niinku ihan kyrpänä. Täällä oli crossbowi! Headshots. Toi löys crossbowi äsken, mä nappan Vincin panokset. Juu, meikä nappaa tähän vähän revolverin kuteen. Joo, Mikolla vähän Vincin panoksia. Joko te löysitte mut? No on vähän vaikea kutoinen on tupakalla. Okei, sanokaa sille, et back to the... Get to the sapa! Missä päin te ootte? Tossakin viitsi. Paskeuduttu jo. Mä näen teijät. What? Joo, mä näen teijät. Missä sanot meidät? Sanokaa sit sille, et se on... don't lift, don't lift! Kuka istuu koneessa? Varmaan se... Sain just M14. Kuka menee tuo kyykyssä? Minä. Mä katoin vaan... Ei! Mä otan täältä... Mä katoin täältä kaikki tarvikkeet vaan pois. Ui, siellä oli... Ei, Aleksi... Heiluta päätös vähän. Minä mä haluttais mennä? Eikö Proto, heiluta sä päätös. Eikö sulla Winchester kädessä? Oh. Joo, mä istun tässä etupenkin sun kanssa. Onks toi Mikko? Joo. Rip Mobile V2. Nyt sit, ketä ikinä on tykissä, älkää ampua. Koska noniin. Sä menit sinne. Hetkonen, missä Aleksi on? Mä oon kyydis. Okei, okay. Kun mä rupesin tuottaa, kun tässä on 1, 2, 3 ihmistä. Mä oon crewchiefinä. Mä oon kans... Niin, tykissä. Meikä on etupenkillä. Eli Mikko ilmeisesti sit tos tykissä. Ja että haluu antaa meille jonkun uuden ajoneuvon. Tota kun lämpenikle. Rape Mobile V2 on se samppa. MK Mod 48. Okei. Okay. MK Mod 48. Aa, se panssarikivääri. Joo. Sitä ei saa ottaa. Ei kummallista, että meillä ollaan näin ystävällisiä pelissä. Me ollaan ainut pelaajat täällä. No niin. Niin, still it's weird, you know. Because we are always trying to rape people. Niin, kun kattoo meidän pelihistoriaa, se on pakas. Meit pitäis esimerkiksi vihata, me haluaa bändittei. Niin kun me se on keikattiin se yks tyyppiset autostakin. Niin. Se sappa. Nyt sit kato mitä hyvin tarkkaan. Ai vittu, se glitsas pois. No, toinen itke muutenkin nyt sääkin vielä. Mut tota, jos joku haluaa tämän MK14, niin mä voin antaa pois. Onks siin paljon kuteen? On siin vissiin 3 lipasta vielä. Juu, kyllä mä sen huoli. 20 fucking rounds of AS50 ammunition is gone! No, kun tää on niin ystävällinen, niin ei sit mennä niinku reippaamaan sen beissiin silloin, kun se on ei pois. Sitten se kyllä varmaan arvaa, kuka sen on tehnyt sit silloin. Niin. Arvaa vaan, ketä se sit metsästää sen jälkeen. Meikä tuottaa tästä näin vaan Vinssin sylis. Noni. What the... Mis vitus me nyt ollaan? En mä tiedä.
Aina base on täällä. Oh-oh. Tuli joku uus admin. Ei oo välttis admin. Siin lukee shield edes. Niin, mut sit yhden toisenkin jatka luki admin eikä se ollu. Tai no, siis joku ei eikä se ollu admin. Eiku, ei oo kyllä, se on vittu varmaa. Tappaa, katoppa ympärilles mitä täällä on. Joo. Eject! Oi vittu, ku ton rekan sais! Vittu oikeesti, Sappo, mieti minkä määrä kamaa tänne vois lahata. Kaks antibiotics, kaikkea muuta. Jesus! Mitä siellä on? Ti aseita! M4A! Oh my! Tulle. Meikä ottaa M16. Mä heitän tää M14 takas konttiin. Niin sitä käytä... mitä? Tää käyttää Naton paukku. Onko tää Nato? Mappi! Yes! Yes, nyt mullakin on kunnon se. Fuck yeah! Vittu, täällä on muuten pikkusen kamaa. On muuten ihan pirusti. Camo clothing. Skipaitti MG-modi, eli MK48. Vittu mikä ase! Hei, ottakaa gilliet. Mis on gillien suitit? Siellä camo, ei ku camo clothing. Missä? Camo clothing. Täällä on mun tai Deviki. Niin se oli toi camo clothing vai? Joo, siellä on mulle yksi. Ei vittu, mien saanu! Voi helvetti, ota sit. Vittu. No. Kiitos. Mitä mä vedän tän päälle? Sitten on ennen palannu kamopuvun, mä ajattelin, että sä saat nyt tämän kerran. Mul meni mikä... luu trikki. Kui! En mä tiedä. Tuollakin on auto. I broke my leg. We can do it, fuck yeah. Arvaakka mitä täällä on autossa. No. Haitsin baked beansi. Haits baked beans. No mä tungin mun reput täyteen. Niin hyvää pappua. Nyt mulla on hyvä ase. Onko muka morfiini? Jee! Tää on niinku jouluna. Älä. Oho. Mountain Devia, sitä mä en vitti ottaa pois. Ne on vissi aika harvinaisia. Hei, tekee joku mulle Blood Transfusion, jos teillä on... Eiks täällä oo yks Blood? Sorva. Kuka otti Blood Packin? Only in Praha. Ai sillä on Prahas niinku kaikki. Eli taas se pikku beissi. Joku pistää Prahan muistiin. Hei, ottakaa muuten noit waterbotleet tuot mukaan, et meillä on sit vettä. Joo, mä otin. Mä en pääse tonne niinku enää kattomaan. Kui? En mä tiiä. Eikä otta ainakin ruokaa mukaan kans. Ja rynkyn kute. Meikä nappaa sit tälleen yhden tommosen tyhjä waterbotleet tasku, jos loppuu kaikki juotava, kato. Fuck yeah! Kuinka tos on niinku 30... Tää Stanakin SD-kutei? 30 RND. Mä käytän itse... Silenced aseeseen.
Joo, mulla on ite noit perus 30 R&D Stanagin patei. Ilmeisesti joku vei loputkin niistä. No mulla on toinen vaan 6 lipast niitä. Mä otin noin vesipullot tuolta kaikki. Mm. Hei, kannattaa ottaa toi British Assault Pack. Se on aika saatanasti isompi. Onks missä laatikossa? En mä tii, jossain. Hei, nyt mä kusin nää mun videosettingsit, ottakaa hetki. Proto, hei, onks sulla nyt se tää Blood Pack? No, oota vähän. Mikä, onks sä toi tsekki puku? Mie on tässä sun eessäs. Joo, eli sä oot tossa. Ses. Puut. Odota vähän, Sami. Mm? Mikä heitti mun vesipullo tohon maahan? Mut mä linkon sen mun reppuun. Joten... Hei, jokainen niinku keitetty tai kokattu ateria antaa 800 verta takaisin. Mm. Tota, Sami. Hm? Jos takkoman syystä mä en pysty antaa sulle verta. No. Mulla on bloodbagi taskus, mut mä en pysty antaa sun verta. Mulla lukee vaan give painkillers. No, mie syön sit pari tommosta lihaa. One camo left. Voi vittu, mä hyppäsin sen sisällä! God damn. Come on, clothing! Dark camo clothing. No niin. Voi vittu, miks mä hyppään aina? Get out! Tää jatkaa on loistava. Mm. Pitää löytää jostain veden täyttöpiste, niin mä saan noin kaikki täyteen. Fuck yeah. Juota vaan, mulla on ihan tarpeeksi. Mä voisin ottaa yhden tommosen cooked mattonin taskuun. Mulla on 4 antibiotiksia, 2 bandagea, 1 painkilleri, Pepsi, 1 täysnäinen vesipullo, 6 tyhjää. Onks siellä autoskin jotain? Ei. Eli tää on meidän nykyinen auto sitten. Joo. Mikä? Tää pusta. Kenellä on toi musta puku päällä? Mul. Ah, okei. Okay. Mulla ei oo tota... Kamo. Niin. Okei. Okay. Eli tosta tulee meidän auto. Luutitaan kaikki kamat sinne yhteen autoon ja sit heitetään tota. Ei, me otetaan vaan sen verran mitä me tarvitaan. Joo. Ei viitti olla vittu. Joo, tois ollut ihan vittu. Miten mä pystyn laittamaan tonne autoon noit? Avaat vaan kieri ja sit panat oikein, niinku siinä on se nuoli. Sit panat vasemmalle, niin se tunkee nyt sinne. Joo, mä pistän noin vesipullot tonne, noin tyhjät. Mä heitin heatpackkejä sinne. Joo, mä pistän antibiootitkin ja bandaget. Pitäisikö mun kuitenkaan ottaa tätä M14? No, ei se parempi kuin ei mitään. Onko siellä AK-hokkuteen esimerkiksi? Ei, mutta kun mä mietin, että tää on ehkä vähän liian niinku iso riski niinku muunlaisen pelaajan kanta M14. Niin. Mulla ei muuten jerrycan enää mukaan, missä vitussa? Ei mun hetkinen, eikö se muuten pistä sen, jos sä täytät auton sille, niin eikö se pistä sen jerrycanin sinne vehikleen? Mä en tiedä. Koska sit se todennäköisesti on siellä vitun veneessä. Jos mä teen niin, että mä pistän tää M14 takas. Mä lupasin, että se on hirveen avulias, mä autan. Mm.
Siellä on kaikki stanagit on otettu, en mä sit voi oikein käyttää. Eiku, voin. M4A1, CCO. Silenceri M4A1, tämmönen samanlainen M4A1, mikä mulla on. Mut joo, Silenceri. Tai siinä on niinku Silence Rounds. Okei, okay, M240 mägei, se tarttee niitä. Hei, oliks siellä muuten karttoja vielä? Mä otin yhden kartan. Ei oo karttoja enää. No meikä kattoo, onks siellä mitään muuta ylimääräistä. Jos se on sitä hyötyä. Meikä nappaa itselleni yhden toolboxin taskuun. Joo, we're good to go then, okei. Okay. Elikkä... Onkohan täällä vielä sidearmia mulle? Miksi mä pystyn pautoon? Ootas hetki, siis sidearmi. Niin. Käsiase. Niin, ja mullakaan ei ollut pistolinpaukkuja ollenkaan. Ei siellä ole pistole eikä pistolinpate. No joo, silloin kun mulla on pistole, mä otan oikeastaan pari Makarovin lipasta mukaan. No mietin heti ne Makarovin lippaat kyllä. Mä otan pari sen takia ihan vaan tiedäks varmuudeksi, jos sattuu löytyy käsiasen matkalla. On siellä 4 DMR:n lipasta. Mä tarttisin M9 lippaita, mä oisin... Mä tarttisin sen Coltin lippaita. Joo, mulla on kans M9 Silenceri. Mä tarttisin siihen kans. Joo, mut... Joo, kaikki autosikko on valmiita. Proto, kato mitä kaikkea tuo meidän lootas nyt on jo. Eiks mä pysty tää takapaksi teen? No ihan sama. Than you so much. Aa. Okei. Okay. Onks kaikki hyvissä? Let's roll. Sitä se ei olekaan bensa. Fuck. Nice. Niin mikä se ase oli, minkä se halus? M4A1 Silenced. Joo. Se M4A1. CCO SD. Ja sit se halus M240 lippait. Nyt sanon, the road isn't that way. Auto kulkee vitusti tammi, jos me ajetaan tämmösel tiellä. Siis kun me koitan... M240 lippait. Joo, niit isoi rynkykutei. Tuolla on tuo ranta. On näit. Olipas kiltti admini. Kyllä. Sitten tässä onkin joku vittu pommi viretetti tääkin. Buff. Joku satchel charge kohta klik. Räjätetään kaikki jonnekin. Mä olisin katsoa, että se lähti lentää, mutta ei se lentänytkään. Sofia, mitä vittua sä teet? Sofialla on otsalamppu ja se kattoo Penni hampait. Mitä? Nootin Airfieldi pitäis. Sieltä kuulemma löytyy. Muistakaa, nyt meillä on sen verran hyvät kiarit. Nyt ei sit saa kuolla. Tänne autoon mahtuu 6. Mie kiellän nyt kuolemisen kokonaan. No, mulla on kaikki tärkeimmät tavarat tuolla. Hei, jätkä, meikällä on vähän janoja, nälkä. Joo, takapaksis pitäis olla ainakin yksi täysnäinen vesipullo. Joo, jos vitti sekunniks pysähtyy. Et sen verran, et mä saan tota. Joo, mäkin, mulla on käs vähän janoja. Niin, et kaikki nyt stokkaa he janoissa ja kaikessa muussa vielä. Niin, mut kun siellä on yksi vesipullo vaan. No kun mulla on kokis titan ihan vitusti taskus. Niin. Jonne katso helvetti ensin. Mä otin ihan vitusti sitten... Tota... ruokaa mukaan. Tuo kukket mattoni mä en käytä, mä jätän se vielä kun sit saa sitä verta.
Meillä on 7 tyhjää vesipulloa. Mm, mulla on itelläni vielä 3. 4 painkilleri, 2 heatbackia, 2 bändäkeä, 4 antibiotiksia, sit on AKS, 7-4 cobraa ja 3 lipasta siihen. Hei jätkä, tulkaa sulla saatais. Mennään tähän auton viereen ja otetaan ryhmäkuva meistä kaikista. Meidän uusi RIP-mobiile. The Zombie Survivors. Zombie Survivors. Ota, mitä mä pistän aseen alas? Otas vähän. Mut miten mä otetaan oikein kuva? Ei, tää menee video koko ajan. No joo. No joo. Okei, niin huomaatte. Me periaatteessa varastettiin Shieldiltä. Mm. Plus IL. Junno. Joo, se on Mikon ryhmä. Niin. Ah. No, tuli hieno kuva meistä kaikista. Let's... Tota... Aha, vittu, noin. Mikä toi ääni on? Vittu, nyt on joku ees. Mikä? Driver. Mikä vittu toi ääni oli äsken? En mä tiedä. No ihan pätkä kyyti. Miten mä vois tuntua, että tässä on nyt jotain pielessä? There's something funny about this. Kaikki kyvis? Juu. Alright. Let's roll, baby. Noniin. Nyt, nyt pitäis sanoa Snoop Doggy. Mut toimi... Tässä näyttää toimivana kaikki mittarit ja kaikki. Juu. Juu. Tähän sopis se Ice Cube. Today was a good day. Joo, todellakin. But today... Everywhere I go, today was a good day. Charlie Sheen's got a weenie that he loves to show. Kaikki on auto tuota kuvakulmassa. Mm, ne on tässä sisällä kattele. Joo, nyt kaikki reivaa. Yeah, että kun on kökön näköistä reivaamista. Tää vaan liikkuu se Minunkin viitti, kun minä kattelen. Pidän tieni tossa. And the other shield guys are bandits. Ja miettikää, että... Tuli... Joo, sano vaan sanoa. Miettikää, että tääkin ystävyys tän adminin kanssa lähti siitä, kun mä kysyin friend or foe. Hei, mitä musta tuntuu, että tota... Mulla tuli heti Walking Dead fiilis. Sika! Aiotaan tää metässä saatana auton kanssa. Siel meni possu. Arvitkaas mitä? No? Nyt saatana sijametästystä! AK käteen! Ottaka vähän mikä ampuu se. Siinä! Naps! Ja luuttimassa. Kaikki ulos, että katsomaan, ettei tuu... Gut animal! Hei! Ei vittu! Mä laitan ton... Mikä vetää tää pukokas? Oh my god! Mä sain 4 meat stickki! No niin hieno. Sit mulla on vielä... enää tarvitsi saada tulitikkuikin, koska mulla on hakku. Mulla on tulitikkuja. Hohoho! Pistä vaan sinne taskuun, niin pistää kato myöhemmin meidän omaa kämpiin pystyyn. Takapaksiin vaan. Aa niin, sit meikä hyppää tästä driverin paikan. No kun ne meni mulle oikein carcassil. Okay. Cannot abort near another player. Mitä? Niin, se on sen takia sä et pysty disconnectaa, jos sä oot mun lähistöllä. Hei, yks puuttuu. Peruta vähän. Ei halua. Onks proto siellä takaa? Joo. Ne meni mun, ne lihat meni jonnekin vitu karkässiin. Mä en tiedä, ne on vaan katos. Sit go. Matka jotain, jostain löytyy. Mikko, arvo mitä? No. Matka on taas kuljennyt. Suuntavan kysely. Kuule, vaistuni taas. Miten se sit meni? Mieleni käy. Ai niin. Niin hyvää puuta. Mieleen ne käy. No, ollaan me tässä nähty mitään muuta kuin puita nyt vähän aikaa. Miten ajan johonkin? Me ollaan tää keskellä ei mitään ja meillä on varmaan... Kuinka paljon bensaa meillä on? Täysin. Oikeesti? Joo. No. Bensa ei kulu paskaa koko ajan ruohikolla, mut jos laitaa tien, niin sit kuluu. Logiikka. Meillä on muuten sit on jerrycani by the way. Fuck. Mm.
Ei se mitään, mä sain sika! Possu! Meikä mä tästä? Missä? Tossa... Tos menee ees. Tuh! Odota vähän, kun se tulee vähän esiin. Et osu. Cool. Osuin! Oi. Näpsäkkä. Me ollaan semmonen... Niinku metsässä. Eikä eteenpäin, tuolla on toinen sika. Mä näin toinen sika, kun kivittiin niin vitusti. Missä me ollaan sen yli? Mene ihan vitusti eteenpäin. Siellä se jossain vetää. Mä näin äsken, kun vilahti vaan perse. Jos on Slenderi. Joo, mä ammu Slenderi. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Näkyyks? Mä just yritän kattoo. Mä näin vaan, kun mä ammuin silloin, niin se veti ihan vitusti tähän suuntaan. Joo, turbopossu. Nasu lähti. Helvetti. No, Boomer, don't kill me! No! Ei, kyllä se mä luulen, että se pääsi jo karkuun. Perkele vittu. No, oota vähän meikä hyppäkyytiin. No me saatiin taas, meillä on nyt 8 lihaa mulla taskus. Mm-hmm. Jokainen keitetty liha, tai kokattu, tai valmistettu, tai poltettu, tai... Sitko kyvis? Steriloitu, niin 800 verta takasi. Rotootsi kyvis? Mm-hmm. Kai se pisti ne lihat takapaksi. Ei, kun ne menee onnekin vitu karkässi. Se näkyy sul GR:ssä sulla ne vai? Ei! Siin lukee vaan, et for me that dead to your carcass. Okei. Okay. Siin väritän kattoo kaikkiaan, niin ei siin oo mitään muuta. Sit se sika vaan kattoo, eikä siin oo lihaa maassa eikä mitään. Biopolttoaineet. On Slender possu. Ei, onks tuo nyt jotain näkyvistä ojessa vai? En mä tiedä, mut näkisit vähän noin sun renkaat. Kui? No kun se näyttää niinku se koittaa sit kääntyy vasemmalla koko aika. Maailman raja, kohta auto räjähtää. Sit pikkusen vitutta. No nyt kun vaan pitäis eka päästä täältä metästä helvettiin. Meidän pimp mobile. Hei, mikä tuolla on edessä? Possu. Janis! Mio hoida. Okei. Okay. Okei, okay, engine off. Ammutaan vuorotelleen semmonen semmos. Ei ammuta. Nyt ei ammuta. Ammut ekan, ammun toisen. Yks pati, jos menee ohi, niin sit on kussu. Älä mene lähemmäs. Ammutaan kilpaa. Ei ammuta kilpaa, oota nyt. Nyt on semi. Mulla on. Okei, sehän ei oo, se on, mitä helvettiä kana tekee keskellä mettä? Tää on muuten kana. Guys, I'm last. Se muuten on kana. Ammu se, sit saa chicken! Ei sit saa vittu mitään. Sit mennä paistaa ja heitetään tummaihoa sille zombelle niitä. Sinne hämääntyy siitä, kun on heti... Silleen, what the fuck, KFC? Joo. En kyllä tuhlaa M4:n kuteen johonkin vitun kanaa. Mä nasautan sen tosta hengiltä. Onks sun mukaan hunting knife? Tää hittoa, mihin toi kuti menee? Tuus tänne kyyti, minä näytän miten me saadaan se kana. Kyytiin! Osu. Mulla on ihan ihmet zeroing tässä aseessa. Mitä mä vaihan? En mä tii. Ootsä kyvisin? Joo. Okei, mä ammuin niinku... Siihen mihin se niinku tähtäs, mut se kudit lensi yläpuolella. Mie voin käväs kiinnaamassa. Tossa. Pimp mobile. Tää on niin vitun parittaa mobiili. Ketä? Mä oon kun sä skinnatsin, niin mitenhän mä saisin tästä vaihdettu sen zeroing? Mun vissiin on inventori vähän täys, joo. Tässä on kuukket miitit tonne noin ja sit toi tyhjä vesikanisteri kans tonne. Ja sit noi molemmat morfiini autoinjektorit tonne. Helveti hyvää! Me mennä nappa sinne morfiinit mukaan sitä jat. Kaikki! Osan. Mä löin jätkä on vähän vanha rospo. Kaikki morfiinit mukaan ei jätetä mitään silmit. Nyt on se, oh my fucking god. Kaks meatstickki. Mut mihin ne sit oikein menee? No on tossa raadas. No, me otin nyt mukaan. No ei se mitään, me menetettiin ne, mitä me aiemmin, niin se olisi saatiin, mut niin nyt me saadaankin mukaan. Tätä on takapakse. Muistakaa mitä se, on, silloin kun te skinnaatte, teidän pitää vielä luuttia sit se raato. Mitähän mä muuten, onks tässä jotain mahdollisuutta niinku säätää sitä aseen tähtäystä? Mie en yhtään tiedä. Katsotaan myöhemmin sitä. Joo. Okei.
No niin, let's go. Odohan. Aiming dead zone. Mä viskaan tää vitu tinkänin vittu mun inventorista. Saatana, mä poimin jonkun teidän tinkänin taskuun. Iiii. Noniin, välli pohjaa. Joo, välli pohjaa. Tähän lähtee kuin mummo lumesta. No aika huono. Hei. No. Ei mitään, jatka vaan. Mikä helvetti tuo oranssi paska tuo vasemmalla? En mä, niin se meni itekin kattavena joku pedopeärissä. Pedopeärli. Hienosti sulautuva puskahermanni. Se on se oma naamiopuku. Vittu, missä saatanas täällä on niinku... Tiää. Tarvitaan kepsi. Kartta ei oikein auta. Minä edes tiedä, missä päin mulla on kartalla. Vittu, ollaan eksyks. Joo, mulla ei oo kartta. Nyt tuli vittu läkspaikki. Mä huomasin, kun auto vähän nytkään. Mitä vittua? Okei, mä tiedän, missä me mennään. Samppa, käännyppä vasemmalle. Vasemmalle? Joo, koska me ollaan nyt niin menossa... Kun tätä karttaa katsoo, niin me ollaan menossa niinku ihan johonkin huitsiskutsiin. Jaksaat mennä? Ota vähän afterburneri tohon päälle, niin kyllä menee. Kyllä se menee. Jos mä saatana vanha ladakin meni tämmöstä mäkeä ylös, niin eiköhän tääkin mene. Ykköst silmä. Kakkos takaa. Mitä vittu? Onks kellään kiikarei? Mulla on kiikarit. Annas mulle ne. Joo. Seuraava pysähdyspaikalla. Onkos kellään kusilaakerit? Oliks kellään muulla binokulaarissa, koska miekin tarvisi niitä kyllä niitä. Mulla... Joo siis mä... Kato vaan, et... Missä me mennään? Vittu, saatana arska paistaa silmiä taas. Arska? Aurinko. Arska setä paistaa silmiä. Tää taas vähän varo, tää on vittu pujottelu. Miks sä näyttää niinku toi kartta vaan loppuis, kun toi oikealle, kun siellä on ihan vittu valkoista? Kartta loppuu saatana keske. Hyvä, ettei kukaan teistä ruvennut tuon pujottelun aikaa vetää jotain Tetris-musiikkiä tohon näin. Samppa säkä, onks sä nyt koko aika niinku... No mä just käännyin sinne vasemmaan suuntaan sille hieman ja sit mä pujottelen itseäni täältä vitun puitten välistä. Niin, mut kun tarkoitus oli kääntyä vasemmalle, ei pujotella ja mennä samalla vasemmalle. En mä sitä koko aikaa oo kääntynyt sen ympyrätyyliin. Mitä musta tuntuu, että kohta sattuu, jos mä ajetaan suoraan oikealle? Nyt näkyy tämmönen sola tuolla. Interesting. Äläpä. Se näyttää hieman tota epää... Miten sä nyt sanois? Käänny nyt Samppa sinne vasemmalle vaan. Mä ajetaan pusikosta 2 vuotta. Kohta. Nyt huraava rupee ole vähän ahdasta mettä. Kohta törmätään johonkin vitun puuhun vielä. Ja räksit on auto mennyt ja sit ollaan kuses kaikki. Ei se ensimmäisessä törmäisenä mennä rikki. Ollaan me Proton kanssa ennenkään ajettu tässä näin autoa päin puuta ja eikä oo mennyt rikki. Ladalla ollaan ajettu vittu hyppyrenkin pitkin, niin ei menny paskaks. Muistaaks Samppa, kun ajettiin Ladan kanssa vielä sen valkoinen Lada? Joo. Vittu, se oli loistava. Päästäkin ylös vaan vittuun. Hei. Din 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 din. Kato. Yliajo. Jep. This is how we hunt. In Ripside. Run, we live, run. Oh. Ja vielä viereen. Kuka haluu luutti? Sä voit Samppa mennä. Okei. Okei.
Se tuli vielä tommotin tyylikkäästä viereenkin. Se on silleen vaan, take me. Joo. Take me! Ajetaan tonne kukkola ja huudetaan, että me ollaan maailman kuninkaita. Sit lähdetään äkkiä pakoon. Sit saatiin 4 miittiä lisää. Kato nyt se sulautuva ruoho. Mä söi sen. Siitä tuli ruohoa. Smoke weed every day. Elikkä tohon suuntaan, Mikko, vai? Odota. Joo, nyt näkyy. Ei saappa vittu Hoover Dammi, tänne mä ajettiin silloin lanaan kans. Ei kun on semmoset niinku... Elektrospäin vai? Saappa, tää on just se, muistaaks tää silta, kun mä suunniteltiin vielä? Juu. Joo, me ajettiin tuolla vähän taaksepäin ajetaan, niin siellä on se vitun, minne me ajettiin me lada. Mennään luuttimaan toi talo. Hei, Champa, nyt pysähdy. Joku menee luuttiin ton talo. Mie vaan käydä. Ei mut, jonkun tarvitsis olla kuski, jos tulee hätätilanne. Mä annan sun suojatulta. Joo, et kyllä rupee ampumaan. Meikä hyppää kuskin pois, mut mä en käynnistä autoa. Okei, mulla on kyllä tilaa inventorissa hyvä. Joku itse asiassa on hyvä vaan rakapenkillä. Kameeta planningia. Vittu, meikäkin tulee ulos, en mä jaksa istua tuolla yksin. Eli me ollaan nyt Pobeda Damis. Joo. Mut hei, mulla on äänenvaimennetut panokset. Onko sulla äänenvaimennetut panokset vai? On. Toimiiks ne tossa? Oota, tota... Hitto. Tossa yks. Lukee Semi SD. Joo, se on... Joo, se on paimennetut panokset. No saatanko? Jysätä pois. Ei ku taas toi... Toki äänenvaimennettu. Niin mä just sitä kans miettisi. Siis nehän on äänenvaimennettu, vaikka ne pitääkin ääne. Mut... tää lentää jotenkin oudosti tää mun panos tästä. No ainakaan täällä ei näy yhtäkään zombi juoksevan, niin käydään nopeasti keikkaamassa toi. Lähtee kato kummasti ylöspäin toi kuti. Käy joku tarkistaa toi raato. Mä epäilyttää vähän sun äänenvaimennukses, koska mulla vaittaa, että mulla on joku agrottu. Ei, joku saa tulla hakemaan nää puut täältä. Täällä on kirves kans. Joo, täällä on kirves ja kaksi stäkkiä puuta. Meikantaa tuli tukea täältä. Joku muu luutti, meikantaa tuli tukea. Mie voin ottaa se. Joo, mä en oikein. Noni. Sit mennään takas, ei täällä mitään muuta. Sappa, mistä se oli, kun se yleensä käynnisti taskulampu? L. No hyvä, mulla on taskulampu tässä mun kikkari, tai tässä kiväris. Meikä on semmosen, missä on akokskouppi. Mullakin on akokskouppi plus kiikari. Ei hitto mitään. Ei mitään vi... Mä kootin painaa driver back. Ammuin vahingossa, saatana. Ai totta, autos. Onneksi oli Semille, ei ollut pulauta. Mut mun pitää oikeesti kattoo, hei, ottakas. Repair body. Vittu, Sampo, ota vähän. Sami, onko sul scrappi? Ei menny mitään rikki, menkää kyyti. Okei. Okay. Hei, äkki ota, kyyti, takaa menee lehmä, käyvä keikkamassa. No ei oo enää. Ei se kaatunut. Tää mun ase kusee. Kuka se nyt ampuu ja mistä? No minä koitan ampua sitä vitun lehmää. No just sanottiin, että hyppää autoon käydään keikkaseni, niin ei. Ymmärryksessä kuulos taitaa olla vika. Tätä keikkaaminen on se... Mä vittu me... summuroihin, pasko. Älkää nyt viittikö. Kato, yritetään sen ylitte, niin säästyy ammukset. No kyllä mun pitää toi vitun tähtäys kattoa jossain vaiheessa peli. Toi lentää ihan päin persettä toi panos. Ihan splat. Noni. Pessiä kattelemaan sitä aseen ammusettu, mikään keikkas nää elukat. Pitäis hommata ehkä äänenvaimennettu ase, koska tästä täytyy tää testi ammuksi. Mulla on punainen.
Täällä ei oo zombeita pelloa, niin... Ootas vähän, mä vilkasäkkin sun asetta, sala ammu. Ei toi ees nähnykään ennen vai menettuu. Siinä ei oo sitä suppressoria. Ei niin, mä... Mun pitää ampua nyt jonnekin. Semillä, kerran. Ammun tohon puuhun tuolla. Hetkonen, kenellä on toi musta puku? Kenellä on toi musta puku? Minä. Mikä saatana ase toi on? Kobra. Näkyyks kellään mulla teille tossa Cobras tekstuuriarroreit? Mä oon kattonut edespäin. Katoppa ku Mikolo on Cobra. Se näetään sinun, niinku siinä ois tekstuuriarrori siinä Cobras. Mä tuun ihan just heti kun mä sanon. No vittu! Noin. Niin, täällä näin Mikol kato ku täällä on Cobra. Ah, Mikko hyppäs autoon. Tuu menee taas yksi elukka. Onko se tähtäin yhtään parempi sen mielessä nyt? Ei. Tässä pitäis vissiin, kun tarkkuuskiväreissä on zeroing. Pitäis sitä, mut mä en ymmärrä miten se tehdään. Eiköhän se option sit varmaan jotain löydy. No joo, mennään vaan autoon. Alright. Kun toi, se missä on sen tähtäimen, tuon painelee muuten yksi lehmä taas. Joo. No, nyt se voit tesmata. No joo, mä voisin ehkä katsoa jos... Kato, kun se lentää niin sanotusti ylöspäin siitä, mihin sen pitäisi osua. Ja kato, näikö? Joo, ammu vähän, tähtää vähän alemmas. Joo, mä tähtään tällä hetkellä sen jalat. Nyt se napsahti suunnilleen siihen kohtaan. Se on muuten härkä. Kaadu. Joo, se nattaa, että se tulee meitä päin. Joo. Ei se kaadu. Mie jysätä. Noin. Joo. Nää panokset tästä aseesta, toivotonta. Tuo painelee kans joku keskeltä. Minä? Mistä se on muutettu muuten ampumis? F-st. Oi, mä osuin tohon lampaaseen tuolla ihan kaukaa. Hei, toinen lehmä. Oota, mä kokeilen. Juu. Eiks teistä kukaan osu tohon? Mikä tätä aset vaivaa? Osus. Viitti. Hei, nyt joku saa tulla luuttimaan tän raadon, koska mulla ei... Onks sun 6 paikkaa tilaa? Oo, mulla on tyhjä. Hyvä, tuu täältä hakemaan. Meikä voi näyttää sulle, kuinka ammutaan tämän kanssa. Roto, onks sun kuinka paljon tilaa inventorissa? Jesus, mulla on yks paikka vielä pihvillä. No tuu tänne näin. Mä tuun. Kyllä mulla on tilaa vielä. Okay. Tästä tulee toista. Ei, mä en tajuu tätä asetta. Kuinka monta siellä on? Tästä tulee 6 kankkuta lehmä. Montas paikkaa sulla? Tos oikeella. Samppa, montas paikkaa sulla? Mulla on itelläni 5. Täällä oli uusi lehmä. Mä saan 3 otettua tästä. Joo. Noin. Niina. Sitten missä se uuden lehmä on? Tätä aset. Mistä se on yhden lehmän sitten mukaan näitte? Täällä näin. Mä kokkaasin se täältä. Alright. Joku tulee tänne, mä juoksen sitä päin koko ajan, nyt mä pysähdyn nyt. Kuka tuo auto vähän lähemmäs? Mä käyn hakemas. Joo. Varovaisin tuttei olla päällä. Juu, mennään se nyt. Tulos. Siis, tänne. Mä tuotan sitä koko ajan. Mä heitän vaan noi... Lihat sinne. Joo. Ota nää nyt M9, vaikka siitä ei oo panoksia, niin mä pitäis sitä sen takia kädestä, että ne ampuis. Kato nopeesti netissä. No taas yksi lehmä! Vittu niitä paaja. Ihan nopsaa. Juu, ei mikään kiire. Samppa, missä sä oot? Mä olen... Proto nouse pystyy ja heilu vähän, Mikko näkee sen. Joo, löytys. Täällä on sit vielä 4 lihaa tää. No, parkkeras siihen. No, sammuta enginen muuten, ennen kuin tuota autosta pois. Joo. Joo. Eiköhän nää lihat nyt riitä. Joo. Aivan loistavasti. Tossa menee yksi lehmä muutenkin, mutta älä ammu! Ei kannata toistaa patteja, meidän tarvitse muutenkin mennä tappaa niitä zombeja jossain vaiheessa. Niiset lentokentät. No jaa, no, otetaan vielä noi lihat noista.
Ainoa vaan, että mä en saa tätä nyljettyä. Tää auto on täys. Onko? Eiku, eipä sokkaa. Kato, meillä on kahta eri lihaa. Juu. Mitä sä katot, Sofia? Mikään hakemassa ton tyhjänän tän raudon vielä tästä uudesta. Ottakaa sen aikaa. Ehkä mun täytyy käyttää tuota sit lähitaistelua, se ei tosta ilmeisesti mihinkään. Juu. Mikä ei mene reippuun, mitä on kerrottu lihaa kaikkea. Me tulee kauhean lehmäkuume kohta. Tuolta painelee taas yksi. Kaks. Minäpä koitan nyt. Älä ammu, annolla, kaikki pois. Hei, onks toi hevonen? Tuossa meni ainakin lehmä, mutta tuo takan... Ei, tuo on koira. Nyt kaikki autoon. Onks Mikko missä? Mä Mikko on autos, kaikki autoon. Okei. Okay. Lähdetään vittuun taas, mä en nimittäin jaksa, jos mä en mennä tästä koko päivän lehmiin. Mut sen jutun me teen vielä, et... Ihan vittumaisuudeksi. Ja sit lähdetään sinne pohjoiseen. Joo, no, let's do this. Let's do this. Nyt pitäis olla semmonen gangsta ote, et pystyis... Hyppää niinku autos tulos vähän niinku APP ja ampuu ihan vitusti. Sillast yli vaan. Tossa zombeja. Ajat vaan sillast yli. Kato. Miks me tänne päin mennään? Pohjoseen. Miks? Koska me mennään hakee siin läijäl ne jutut. Koska me ollaan velkaa. Me ollaan nyt padolla. Joo. Joo. Pobeda dam. Ja... Mieti aina kyllä nyt missä me ollaan, mieti aina mihin palaan. Mut siis toi airfield ei oo lähelläkään tätä paikkaa, se me mennään ihan väärään suuntaan. Mennäänkö muka? Mulla on kartta auki. Me mennään ihan väärään suuntaan. Siis jos se mennään, mitä airfieldi sä meinaat? Siis kun täällä ei oo kuin yksi airfieldi. Sehän on Northwest Airfield. NV. Yksi on ihan pohjoisen, yksi on aika keskellä karttaa myö. Ja sit yksi on siellä rannalla. Sitä keskimmäistä on vaikea, kato spotata kartalta. Joo, en mäkään näe sitä. Se on armeija, se on kunnon armeijan lentokin, se on jossain täällä metäs oli. Tuon optionsissa onko tuohon mitään säätöä tuohon aseeseen, kun mun mielestä tässä oli. Mä voin tulla ottaa kattoo itekin. Ehkä olisi optics mode. Zeroing up ja zeroing down. Nyt löyty. Me pidän sen aina tossa kolmessa rassa. Niin onks se toi niinku... International Airfield? Jos se on keskellä karttaa, niin joo. Ei oo ihan keskellä karttaa. Fortune of Chernobyl nearest to the northeast airstrip. Mun pitää päästä sit jonnekin testaa tätä zeroing systeemiä. Et joskus jossain vaiheessa. Jup. Niin mä saan laitettu taas sen parhaan. Täällä on yksi lentokenttä, joka on niinku koillisosas tuota Cernaruksen karttaa. Mm. Siellä on kaksi hangaria, air control tower ja supermarketti. Mm. Eikö se sinänsä ole just niinku tällä alueella?
Sen me tiedän, tuolla on ainakin maailman laita, koska siellä ei näe mitään enää. Mut kun me lähdettiin tosta padolta, niin padonilitte mentiin, niin kumpaa suuntaan sä kääntysit? Vasemmalle päin. Väärä suunta. What? Kuten huomaatte, mitä me tarkoitan maailmanlaidalla. Täältä vaan noin. Joten... Se huomaa tossa noin värierostakin, se on ihan ilmiselvä väriero. Ja kun siellä ei enää oo mitään. Niin. Jos me oltais menty maailmanlaidan yli, me oltais räjähdetty. Siis kirjaimellisesti sitten räjähdetty. Koska jos sä lennät lentokoneellakin vene yli liian pitkälle, niin sä räjähdät kuolioksi. Nyt on vaan vähän hankala löytää takaisin sinne. Paitsi jos meillä on kartta, GPS tai kompassi. Tää MacGyver-tyyli loitetaan purkkaa ja tungetaan se kellon päälle, niin me saadaan siitä kompassi. Jep. MacGyver rakentaa kyllä viesusteipistä kiskua. Joo. Jos se kerran... Ollaan pahemminkin oltu eksyksissä tässä pelissä. Niin ollaankin. Mut me ollaan silti löydetty tiemme. Yleensä yöllä aina ei... eksyy helposti. Yöllä ei kai. Ainakin silloin, kun me sen yhden klaanisaattojen ohi... Eiku, väistettiin se klaanisaattoja ja ajettiin mettää jostain jorpakkoja päin puuta ja sitä sammutettiin äkkiä valot ja engin, että se meni meidän ohi, ettei se meni. Eiku, sen jälkeen me vissiin sammutettiinkin yöksi ne peliä ja sitten koitettiin aamuun saada se auto pois sieltä. Miten tässä pelissä muuten menee ajankulku? Enpäs osaa sanoa. Sälli vei meiltä kuitenkin niin pitkälle tonne jokin mettän. Helikopterin kanssa on pieni matka, mutta auton kanssa saattaa olla vähän pidempiä. Paljon sulla muuten tiirää bensa? On meillä vielä melkein täysis. On hyvä. Ei tää kuluta niin hirveästi. Täällä oli joku. Joo, yksi vaan. Olis parempi, että meillä otetaan kehenkään muu. Muuta kuin siihen adminiin. Niin. Mut jos täällä tulee olla enemmänkin Shieldin porukka, että ei pelkästään vaan yksi, niin sitten kannattaa vähän varoa, mitä sanoo sille adminille. Mist sitä tietää, jos ne laskee sen petturiksi ja menee tappaa sen. Jep. You need to protect our friend. Ei, mut siis... Ei sitä voi kutsua mitenkään petturiksi. Explain? No, koska tässä pelissä ei ole puolia. Niin on. On vaan kyse selviytymisestä ja se, että... Ketkä tekee tiimiä ja ketkä ei. Kummallakin selviä. Jos sä tapat paljon, niin kyllä se tarkoittaa, että sun perässä on muutkin kuin zombit, mutta... Mä veikkaan yhden paputolkin verran, että sampaa ja jossain vaiheessa puuta päin. Lähellä. Eli paputolkki on panoksena. Oo, sieltä se tuli! Sieltä se tuli! Sieltä se tuli! Hei. Munasen välkky punaisena. Joo. Se kolahti aika pikkusen. Joo. Mut me löysin meidät pois täältä metästä. Enää tien. Näet tien. Missä sä näet tien? Sä tien. Tuolla. Kato, tuolla on joku tala. Okei, ja nyt haluttaisit hyvät uutiset vai huonot uutiset ensin? Huonot. Huonot.
Okei, meidän rengas on keltaisella. Oi saatana. Haluatte sitten vielä huonomman uutisen? Moottoripaskana. Moottori meni pikkasen vähän niinku enemmän semmos tumman vihreäksi. Eikö se vaaleammaksi vihreäksi, se muuttuu keltaiseksi. Jos me törmäilet hirveästi. Niin no, älä törmäile. Mm. Entä hyvät uutiset? No hyvät uutiset on se, että me päästään kohta, että me niinku päästään kohta niinku tielle. Nyt pikkuhiljaa Samppa, nyt jarruu pohjani vitusti. Mä löysin kaupungin. Niin sano Kolumbuskin. Kun intiaanit löysi. Meidän pitää vaan käydä keikkaas jostain uusi rengas. Sulla on moottoriosia. Joo. Uusi auto, toinen auto. Ei me tarvita mitään moottoriosia tai tommosia. Me tarvitaan scrap metallia, että me voidaan korjata noin. Tuolla on kaupunki. Niin ja sun on pakko ajaa mettä läpi. No. No mettään me jätetään yleensä autokin ihan just in case. Sen takia, että jotkut tyypit esimerkiksi keikkaa sitä sillä aikaa, kun me käydään siellä kaupungissa. Niin, mutta sen takia voidaan jättää joku vartio. Ja tässä tilanteessa, kun täällä ei tosiaan oo ketään muuta kuin me. Onks tää, no kattokaa peästä. Ei oo muita. Prototype Alex Leijona, direktööri Irvikuva. Näkyy vaan. Välilain käy joku. Niin. No meikä jo joka tapauksessa tänne vahtii tätä autoa. Jos tulee semmonen tilanne, että täytyy päästä nopeasti vittuun, niin mä pääsen ainakin hyppää kuskin paljon, kun käsketään. Okei, me otetaan auto tähän näin. Juu, menkää te kattoo kyllä. Okei. Ootas vähän aikaa, mä... Täällä on kaikki renkaat paskan. Vasen... Vasen eturengas on oranssina. Vasen taka keltaisena. Oikee ylä tai etu keltaisena, oikee takaa keltaisena. Hei, kenellä on vesipulloja? Mulla. Montako? Tos me tyhjennän reput nyt tonne. Mulla on aika todennäköisesti. Laittakaa ne tyhjät vesipullot tonne takapakkiin, mä otan ne mukaan. Okei, okay, no. Gear. Siellä on semmoset hienot 5 vesipulloa. Hetkone, kenen tää M9SD on? Mun. Okei. Okei. Open bag. Mun on tyhjät vesipullot. Sami, mulla... Ne putoaa maahan, meillä on nyt vissiin täys. Joo, meillä on täys auto. Mitä sä tipput, mitä noi on? Tänne putos vesipullo maahan. Mä koitan tossa varata tän zeroing systemin nyt. Tossa on nähtävästi ruokaa. Ottakaa joku toi vesipullo, mulla on täynnä. Juu, sain se. Mennäänkö me sit? Okei, kuka jää vahtimaan? Meikään vahtii. Okei. Asen saa laskettua alas sit, kun painaa 20 kertaa kontrolliin. Vasenta. Niin, vasenta. Okei, let's see. Mä kierrän täältä kautta. Mites? Zombien kanssa. Koita välttää, mut jos koita pakko, välttää. Niin tapaa. Okei. Vältän niin paljon, ja jos käy kimppuun, niin sit juoksette. Koska panoksia ei kannata todellakaan tuhlat. Pana Mikko Sifti pohjaa, et sä meet hitaammin. Mihin pistäis noin zeroihin jutskot? Ok, toi on hyvä. Kana. Okei, okay, let's see. Binoklarsit käteen. Tuu ruohikko. Hetkonen, missä se... No, siinä tulee zombi suorapäin näköä tulos. Jätkät, mikäli mä osaan oikein lukea tätä peli, niin... Joo. En viitti laukasta asetta. Toi miskel... Missä? Nyt et kyllä rupee ampumaan, koska ne kuulee sen. Joo.
Mä koitan suorittaa sen tosta yhdestä nappulastaan sen rovin. Joo, hei mikäli mä osaan oikein kattaa aurinkon, niin yö tulee kohta puoliin. Mm-hmm. Tää rupee muutenkin olemaan vähän pimeämpää, mitä kun me aloitettiin peli. Silloin oli ihan saatanan kirkasta. Katoppa, nyt täällä on semmonen vähän kosteahko. Mm. Ilman tyyli. Täällä on vähän sumuukin ilmeisesti. Mä en oo nähny yhden zombia vielä. Mä oon yhden zombin nähnyt tän laidaa, mut... Niin parempi se vaan, että on yks. Sitten kun se on hyvä, kun me levittäydytään, niin ne spawnaa niinku... Ei spawnaa kaikki silleen samaan aikaan meidän päällä. Mitäs me proto täällä? Yks näkyvis. Vahdita autoa. Antaa Sampaan Mikko hoitaa niitten työt, niin... Sit kun jos tulee jotain zombeja, ne käskymään hypät, niin sit jompi kumpi myös typpää kuskiks. Joo. Samppa, missä sä meet? Me on täällä kaupungin sisällä. Koitan katella, jos me löydän esimerkiksi cherrycaneja tai... Onks sä kyykys vai? Kyykys mä. Joo. Liikun yleensä aina kyykys. Katoppa tätä. Tuolla menee zombi. I'm rolling around. Tää on kyllä vitun paska paikka. Mun tekis mieli ampua toi zombi. Se tulee liian lähellä. Koita jos sä pystyt kiertää sen. Wow. En pysty. No jos sä ammut sen, niin sit äkkiä vaan... Katoppa tätä! Mä löysin kaivon just. Kato tätä Aleksi. What the fuck? Tunkee pää maas läpi. What? Uudestaan. Se on silleen Katoppa ite. Mene niinku makaamaan. Sit kato ihan niinku ylös ja sit vedä täysillä alaspäin. Ihan ylös katot ja sit täysin. Älä tee tuota liian paljon, tiedä mitä tapahtuu. Niin, tiedä vaikka jalka murtu. I was a great adventurer, sanottiin laituka näroutute niin. Ei ku pää irtoo. Tarttee vähän bandage. Joo, pää irtoo, tarttee vähän bandage. Jatkaa vaan matkaa. Ei ku pelilogiikka. Pää irtoo, tarttee vähän bandage. Olet kunnossa. Mikko, miten sniikkami? Mä pääsin sen ohitte. Hyvä, ei kastanut se sampo. Pelataan paintballia täällä. Ei ku airsoftia. Tää on vaan kuulaaseita. Joo, pääsin ohitte nätisti. Hieno. Se on vaan huono, jos se nyt kääntyy, niin se näkee mut sillä lailla aika niinku... helposti. Mun jatkaa aika taipuva. Katoppa ite ylös. Saaks tästä niinku togletua mitenkään tota juoksuu ja... Saa, kato ylös. Kaks kertaa shiftiin, niin se toglee joko juoksun tai sit silleen, että se menee hitaammin. Kato ylös. Ihan niinku ylös niin, Aleksi. Loistavaa. Ja kato, saatu pikkusen kylkiluihin. Mennään sun. Peiju. Missä oli kaivo? Tää, seuraa minun. Joo, mä täytän noin vesipullot siin. Tästä pystyy menee sitten tälle. Kato selkäkutia vähän. Selkäkutia. Vähän tanssitaan. Joka päivä suflailen. No. Tuolla on kaivo. Oh yeah. Kato, näin se pitää tehdä. Osaatko Mikko täyttää nyt? Mene viereen vaan ja paina refilliin. Sufla. Joo. Joka päivä puhveli. Noin, se täytti kaikki. Näin se tehdä. No niin. Täällä ei ainakaan näitä industrial juttuja, että me ei täältä löydetä kyllä osia. Joo. Michael Jacksonit. Hei, Proto. Yes. 9 vesipulloa tänne. Loistavaa. Pitäis riittää joksikin aikaa. Katsopa muuten varmuuden vuoksi, että ne repust olevat täytty. Juu, ne täyttyis kaikki. Okei, hyvä, hienoa. Mitä sä oot äsken sanomassa käydä jossain? Käydään... Hei, stop. Kato Aleksi. Rolaitsi tätä.
Joo, näin. Hei! Hei, Proto, oliko olkaa nyt hiljaa, että Mikko saa sanottu, että mitä me oltiin tekemässä täällä? Juu. Käydään vielä tää... Kävisä kattoo tän puolen jo. En ehtinyt käymään. Ota. Mitä sä ton teit? V-tä. Tää on... Oje. Oh yeah. Katoppa tätä... Semi kiinni. Joo, semi kiinni. Varas sit samppa siellä se. Joo, siinä on se spömpi. No niin, me ollaan käyty tää kyllä läpi sit. Kato. Fight! Sit lähetään takaspäin. Okei, okay, hypätään. Niin, te ette varmaan löytänyt yhtään scrap metallia. Ei täällä ole industrial-aluetta ollenkaan. Voi perkele, mä luulen, että mä jätän mennä elektrohakemia scrapit. Agro. Agros vai? Joo, nyt juoksen, Mikko, nyt juoksen. Nyt sprint, pelkkä sprintti takas sinne autolla. Joo. Mega tulittaa, mega ulkon. Ei teidän tarvitse ampua. Menkää vaan sinne takapenkille istumaan, me tullaan täältä. Tai oikeastaan, meikä vetää kardion tälleen ympäri. Mikko pääsee ensin istumapaikalla. Ja katsotatte ne kyllä, jos te yöksette puskien läpi, kaikkien tommoset kuusen puskien. Se oli ihan vitu hyvä temppu Aleksi, mutta silloin muistaaks, kun sä näytit mulle se, että jos hyppää puun juureen, niin ne katoi. Ei, tuotte vieläkin ulkopuolella autosta äkkiä sinä auto. Okei. Okay. Mä ajattelin, että mä koitan antaa covering fire, kun mä ammun niitä zombeja, että mä voin samalla... Ammut minuun kuitenkin. Tota, niin osun joko teihin, tai sitten saan ton mun tähtäyksen kuntoon pitkällä matkalla. No niin, ne jätti jo meitä rauhaa. Ainakin mun meni ase viimeinen. Joo, mulla meni kans. Joo, nyt vaan juokset äkkiä, koska ne saattaa tulla vielä perässä. Ne tulee sun perässä. Tulee sun perässä. No niin vittu. Sä tulee yksi sun perässäs vaan. Kaks. Sä pystyisit ampuneen samppaan ihan hienosti. En mie tuhlaa ammuksia. Mikko, me istun paikka. Joku mulkku on mun paikalla, satana. Anteeks vaan. Problem. Missä on accomplished? Ja mulla meni kaks kutia. No, vittu. No niin. No nyt kun meillä on tietysti aseet, me yritetään säästellä panoksia mahdollisimman paljon. No kannattais kuitenkin. No niin. Mut siis, jos me ei käytetä niitä, niin mitä hyötyä aseista on? Mä vaan niinku pidetään niitä taskussa. Me pidän niitä, kato, semmosen niinku emergency situationi. Niin, no silloin joo niitä täytyy käyttää. Ja jos sä pystyt juoksemaan karkuun, niin silloin ei oo vielä emergency situation. Mm. Siinä vaiheessa, jos sut ympär... tai piiri tätä. Mm. Vähän niinku mut... Silloin saattaa olla jo liian myöhäistä. Niinku mulla oli jälkeen porttaista. Mikko makas silloin maas vielä ennen kuin Mikko kuoli, niin silloinhan me vielä räiskin niitä zombeista Mikon päältä pois. Hetkon, onks tossa bensa-asema? Ei oo bensa-asema. Mikä paikka toi oli, missä me oltiin äsken? Enpäs tiiä. Älä tähän saapa pysähdy, tossa on tuhottuu rakennuksiin, tänne voi spawnat zombei. Sinne on spawnannu jo. Joo, niin on. Tuli vaan mielenkiinto heräs, että oiskohan se jotain. No, käydään kattomaan. Mut ajetaan auto jonnekin kauemmas mielusta. Se on kuitenkin niin rähmänä, et niin hyvä jos löydetään edes mitään. Muutenkin se on tommonen aukio melkein kokonaan. Mm. Ei oo semmoista sneak-coveria. Ei. Tuolla on joku katos. Vasemmalla. Puitten takaa. What is that? Me kattoo. Siellä näkyis olevan joku... Melkein ajat pupun päältä. Aja. Pon just niinku tyli... Ihan melkein jäi alle. Täällä on jotain muurin palasia tämmösiä. Siellä näyttäis olevan bussi. Häh? Missä? Bussi? Vasemmalla samppaa. Kato. Bensatankke. Tonne missä on noi tynnyrit. Joo. Heinäpaalui oikeastaan. Okei, ala aja liian lähelle. Sieltä tulee zombei. Auto tähän. Joku lähtee tutkii. Ei mennä Sampan kanssa.
Niin mä oon katto sen tästä binokulaarissien kanssa. Me käy tähän näin. Siellä painelee yksi. Siellä on joku ihme vajaa. Siellä saattais olla jerrycan. Tai jotain muuta. Mitäs muuta tuolla päin mä olin näkemään? Lisää heinähattumies. No joo. Let's go have a look. Proto Willius tei. Juu, mä jään taas. Mä vahdin kyllä autoa vittu viimeisen päivän nyt, kun meillä on 4 ryhmä. Et kyllä 2 riittää ihan tutkimiseen, voin sanoa kyllä, kun sampakasana mentiin. No menkää työkään hehtaa se, et mekään... Kui ison paikan tutki. Mekään scouttaamas vähän täältä päin. Häh? Et scoutatkaa tuen sieltä suunnasta, me scouttaan tästä suunnasta. Mä vahdin autoa. Joku akros. Joo, meikä akros nähtävästi. Miten vittu sen mukaan? No. Ei se mitään, meikä vetää taas kardion, niin... Pudotetaanko? Ei tarvitse pudottaa, me vedän kardion. Joo. No me raidaan. No, menkää tuo kattomaan, niin meikä pullaa noit zombit tosta helvettiä. Ja katon vähän samaa, mitä tuo eessä. Niin Samihan on vähän niinku chemlightti. Tai sitten smoke grenade. Täällä on lippait. Mihin osaa se? Odota, mä katon. 2 Makarovia, 2 1911. Ah, se on mulle pistoli, se 1911. Joo, mä otan kaikki talteen. Joo, sanokaa sitten, kun ootte juossut sinne autoon, niin meikä tulee vetää kardion takas. Joo, menee vaan. Noin, meikä lähtee sprinttaa takas sit. Okei, työ juokset jo tuolla. Tässä on joku ihme vihreä piste, kun mä katon teit vähän väliin. Sprinttä. Joo, sen... Joo. Se on niinku, vähän niinku... Mikä se jos on punainen, niin, jos on punainen, niin on banditti. Mulla näkyy teille ensin punainen. No niin, menkää kyyti, menkää tulee jo. En mä halua olla kuski. No lippaat, periaatteessa ihan ok. No panoksia. Ei oo ikinä huono. Mä lähdetäks tohon suuntaan vai? Juu. Joo. Mä voisin tässä samalla katsoa vähän. No sillä käsiaseellakin tappaa kuin tarkasti ampuu. Koita vähän kattoo, et missä me mentäis. Hep. Hep, tosi on! Mitä hep? Pysykää autos. Deer standi. Mikään tarkistamassa. Pysykää työtä tässä näin, koska täällä saattaa yhtäkkiä sit spawnata zombeja. Deer standi voi rakentaa pelaajakin. Sen takia mä sanoinkin, että pysykää autos. Meikä istuu itä autos, mä katon free lookina ympärillä. Sampa, nyt ei päällittää, sieltä voi tulla jotain mukavaa. Mulki on vähän semmonen fiilis. Pitäkää jäännä kakka housus vielä. Ei kun mä pidän sen sisällä vielä. Päästän sen ulos vasta sit, kun jotain tapahtuu. Siis ihan tietoisesti. Onks siellä mitään? Oh. Mitä? Täällä on hunting knife ja 2G17 magi. Mä voin ottaa se hunting knife. Joo. Mut onks siellä G17 itse pistoli, kun mä halusin vaihtaa, kun kaikilla muilla on M9 sitten. Mulla ei oo pistoli ei ollenkaan. Ei oo G17 kuten. Eikö siis, ei oo sitä pistoli. Mikko tutsi hakee sen hunting knife. Joo. Sä menet sit tool belttiin, niin... Kato, kun mulla ei mahu toista hunting knifea mukaan. Pitää jossain vaiheessa pitää se ruokatauko tässä näin. Ajetaan johonkin ja syödään. Ei juoda. Mistä tää kiipee? Keskihirren nappulasta painat. Keskihirren nappulasta, kun sulla on semmonen nuoli ylöspäin merkki. Eikä mä tyylikkäst bossina kävelee takas silleen. Oh, hiljaa tai mä ajan sun yli. Mä ajan sun ali. Miten? Jos mä oon sun tyttönä, joo. Miksei kukaan ottanu noit keseis? Miks sä oot ottanu noit mäkei? Joku kellä ei oo niit. Ja
ei ainakaan auto ei mahu enempää tavaraa. Joo, haluuksä ne... Niin, se 191-set. Juu. Voisinhan minä huolianne. Mä pidän tässä RL. Juomatauon. Mä pistän ne sulle nyt. Juu. Noin. No vissi toimi repussa. Fellow officer, what the fuck? What? En mä tiedä. Hetkinen, tässä on deer standi. Hetkinen, mihin ne ammukset nyt putos? Ne on siellä sun repussas. Näyttäähän niinku mä tuijotan takapenkillä Aleksi, niin se näyttää niinku se pelais kännykää tuo takapenki. Mähän pelaa. Kun on vittu Angry Birds. Homonama pudotti ne maahan. Tuijotan sua, se otti tyhmäs täs näin. Ja Mikko tuijottaa elottomana suoraan eteenpäin. Kato vaan. Ilmekään ei värähdä. Ei edes silmät. Tällä jätkällä. Mitä muutamia nyt? Kuinka monta niitä lippaita oli, Mikko? Yks vaan? Kaks. Piti olla. Kaks. Okei, se toinen lipas on tossa sitten. Mä nyt koitan vähän niinku etsiä, missä me ollaan. Sit kato paljonko, kun Mikko äijällä on tommonen hirveä kalpee. Samppa. Oliks toi Petrovka, missä me oltiin äsken? Ei sitä semmoinen hiekkatie vierestä se, missä me nyt ollaan. Joo. Joo, mä tiedän missä me ollaan. Kui täällä on waterbottleja tää maas? Miten ne voi siellä maas olla? Siis mehän on auto täynnä. Tossa on taas jotain. Tossa se mägi on. Mulla on 4 nyt noit. Katotaas. Pistetään nyt noin vesipulot tonne reppuun. Noin. Let's go. Joo. Mikä on meidän seuraava etappi? Joo. Hieno etappi! Joo. Mikä on meidän seuraava? Mä en tiedä, kuule. Tässä näyttäis olevan lentokenttä lähellä. Se on sit se, minne me ollaan halumassa. Kattokaa setkät eteenpäin. Sanokaa, kun huomaatte jotain. Hyyyyyy! Zombi. Yli. Ali. Läpi ja solmu. Kuli. Tuff. Eiku jo spavnas. Oliks se? Kuoli. Äänestää tällä. Silloin oli jotain hienoa kamaa. Ihan niinku silloin olisi ollut armeijan puku päällä. Silloin oli armeijan puku päällä, mutta emme viittimme pysähtyä sinne, koska siellä nyt on muitakin zombeja nähtävästi. Sami, mitä olisi löytyy helikopteriraadon lähellä? Eiköhän me ollaan opittu niistä helikopteriraadoista jotain. Mitäs tuolla sit edes? Eiku onks toi 6 vaan? Mä en raatoa näe. Mä käsis... Joo, tässä muuten on lentokenttä tuolla. Joo. Sit mä pitää jättää autoa semmottiin piiloon. Hei, Samppa, tää on se, mihin mä silloin jätit meidän ladaa. Jep. Täältä oli ihan vitusluttiin. Eli tää on sitten... Noni. Nyt vähän pitää ruveta pysää. Joo, Sami, muistaks? Joo, nyt mä tiedän, missä me ollaan. Tuossa on Lopatino vieressä. Se oli se paikka, missä oli. Siinä on ollut bensa-asema lähellä. Okei, okay, ja jaetaan tota auto. Tähän vaan. Kuka jää vartioimaan? Minä jää. Joo. Kattokaa mulle sit Patteos vittittö. Miks tuo auto liukuu taaksepäin? Ota vähän. Ei mitään. Ja se teleporttaa. Ei mitään, menkää vaan. Oota nyt, kun mä katon. Joo. Joo, menkää työtaista tiimissä, meikä käy vähän scouttaamassa.
Tähän on se Northwest Airfield, eikö se ole? Ei. Ei vai? Ei kun on. Pitäis päästä vaan tosta aidasta läpitte. Eikö se pääse täältä päin?